mennään siitä, olisiko sitten parempi mennä se koko A3, niin päätetty kuulee se, miten se lähtee. Tosi hyvä. Musta se on tuo kivasti vähän niinku, vähän laajentaa sitä harmoniaa. Mitä siitä on muutama vuosi, kun saatiin tämä idea, että yhdessä tehtäisiin Pekka ja Meitsi ja Rajaton. Jään siihen sinuun pysähdyn, näin jäätyneen penkin. Sille ei voi istua, sille ei voi nousta, siltä ei voi kurottaa kohti taivasta. Tämän nimi on nyt 2 astetta. Se liittyy ilmastonmuutostematiikkaan. Me on tilattu mahtavia tekstejä mahtavilta kirjoittajilta ja ne käsittelee ilmastonmuutosta pienen ihmisen näkökulmasta. Tällainen ilmastonmuutosteema oli sellainen, mikä puhutteli meitä molempia, sekä veljeksiä että mitäs me sitten ollaan, siskoja ja veljiä. Ja 2 astetta viittaa siihen, että varovainen arvio maapallon lämpenemisestä 100 vuoden aika-akselilla on 2 astetta. Jos se pysyisi 2, niin se olisi melko hyvä. Ja meillä on niin sanotusti tilanne päällä. Paetaan kaikki Madeiralle, paetaan Las Palmasiin, paetaan Phuketiin. Me emme saarnaa mitään asiaa tai mitään totuutta sinänsä, vaan tässä lähestytään ikään kuin niitä fiiliksiä ja tuntemuksia, mitä tämä aihe, tämä valtava aihe ihmisessä saattaa herättää. Hyvin semmoisia inhimillisiä, tavallisia ajatuksia, jotka nämä meidän kirjoittajat on hienosti pukeneet sanoiksi. Jos meillä vain olisi oikea sukellusvene, jos meillä vain olisi oikea sukellusvene. Meillä on niin kuin tällainen toivon sanoma. Niin. Muistan, että se on siellä, mutten sitä näe.